Yes, yes. Kamera käy. Tuli hiljasta. Joo, ei puhuta mitään. Pistetään vähän viimeistä pari viikkoa pakettiin, että nyt ollaan paluumatkalla tuolta Pesäjoen. Mistä me ollaan matkalla? Pesämäeltä. Pesämäeltä ollaan matkalla. Cut! Charlinilta löytyi tämmönen hyllystä, niin katsotaan minkälaisia arvoja. Arvoja tulee vanhasta ja minkälaisia tulee uudesta. Niin. 0,9 kiloa. Paljon 2 kiloa. Eli katso sitten tuosta ohjelmasta suoraan, että jos sit pystyy sit vastusarvon skaalaa vähän muuttamaan. Niin pystyykö se siitä katsoa sitä, että toimiiko se piuha? Että toi on semmoinen, mitä pystyy periaatteessa pyörittämään. Nyt meidän tarvii se... Mä oon ikinä nähnyt tällaista, mitä pyöritellä. No kaikki on sanonut, että jos se pyörii, niin se on rikki, mutta... Mäkin kun mittasin sitä, niin se antoi samaa lukua. Katsotaan reagoiko vastusarvo. Nyt se pomppaa sieltä. Täällä kun putoo aika vauhti, tää nousee huomit. Tää ei oo yhtään mitä sä teet. Että anturi niinku reagoi lämpöön, lämpötilan vaihtelut. 0,5 ohmi. Nyt tarvii melkein laittaa virrat päälle. Katso sieltä sisältä sitten mitä se näyttää. Siinä on vähän liikaa ne. Sitä on ollut 0,8. Niin 0,8 kiloohmi. Tää on 0,4, niin tähän oikosulkuun. Kun vedetään tosta johdot vaan poikki, niin meillä pitäisi läppärillä tipahtaa arvot. Niko laittaa ATK päälle. Oliko oikein kuinka? Nyt toimii. 20. Olisiko moottori, silloin kun otettiin sitä moottoria, niin olisiko se silloin sitten se osunut rungon ja sen moottorin väliin? No kyllä tai... vittu, no niin homeessa ne osu kaapelit, että vaihtaa uudet. Vittu, ne on varmaan vähän grillautunut tuo. Tiedätkö paljon johto maksaa tänä päivänä? Niin kuparihintahan nousi. Ihan sikana. Mm. Tehdäänkö mä sinne uusi johto sitten? Tehdään uusi johto siihen. Löysit sytkäri. Tuo palaa puhutti varmaan. Sillä olisi ollut sytkäri vai? Joo. Tässä oli tää vanha ja siitä tulee nyt niinku uusi. Se menee sitten taas seuraavat 7 vuotta. Vähin. No. Ja ulipalo. Se menee noin lähen tuota pakosarjaa. No. Sitten tähän vaan teipit niskaan jossain vai? Kato, oil temppi toimii. Joo. Kiitos. Järjetön säkä. No 5 sekuntia. No niin suunnilleen. Kyllä pitäisi 5 sekuntia melkein kerätä öljynpaineet sinne. Vähän jännittää, että miten tämmöisessä ensistarttauksessa voi käydä, kun ei mitään hajuu. Että kaveri ottaa tuon sammutinta ja... Voi tapahtua ihan mitä. Ai niin joo, sehän voi ne bensakiskot, jos ne vuotaa ne, jostain ne suuttimet, niin se voi jostain leimahtaa, mutta toivottavasti ei palata tänne. Paleta. Mikä on pala? Palaa. Palaa. Toivottavasti ei palaa tänne. Ei ku. Toivottavasti ei. Toivottavasti minä en pala tänne autoon. Suomen kieli on hieno kieli. Palaa. Mä oon valmiina hyppää täältä, jos niin tää leimahtaa tulee. Ja niin vai? Pisti on virrat päälle. Pumput nyt eka, että katsotaan, että vuotaako polttoaine. Tässä pitäisi olla sykemittari, nyt varmaan 1 000 000. Mitä tässä voi käydä?
Mut nyt tarkkailet sit öljyn painetta pelkästään siellä. Joo. Tuen pressure nousee kahden. Totuuden hetki. Nyt mä käynnistän. Hei! Nyt kuuluu. Miten se tuli takaspäin aineksella? Siellä on varmaan ilmaa siellä bensaliinissa. Se voi olla. Paljon on bensapaino? 0,5. Okei. Niin siis et se kuulua. Tuu tästä kuuntele. Noniin. Nyt on 3,7 fuel pressi. Oil pressi on 0. Eli nyt on täydet bensanpainepissi. No, nyt se katoo bensanpaineet. Joo, ei mitään, jatka vaan. Mitäs tuo Y tuolta katoo? Se mennäs käynnisti! Ei nyt! Voi olla, että on vielä tapahtunut. Mm. Niin, en mä tiedä. Starttava. On tää hyrähdellä. Se oli käynnissä, hei! Paljon oli öljynpaine? 3,4. Yes! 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 Katsotpa seuraavaksi. Sit kun laitetaan käyntiin, niin toi damperi pyörä. Joo. Ota vahaa kallasetti öljy alas, mut katsotaan sit. Joo. Paljon oli tuota tyhjä käynti? En mä sitä tainnut katsoa. Mä olin niin innoissani, että... Katsotpa se, koska nyt kuulosti tyhjä käynti kerrankin fiksu. Kylläpäs jännitti, mutta... Hyvin se meni. Nyt mitäs me nyt tehdään? Nyt me vähän aikaa tässä fiilistellään ja sitten... Mitäs sitten tapahtuu? Rikotais. Ei rikota. Anturiliini. Se kävi. Pitääks mun tuolta tähän samalle tasolle? Yes! Älä turhaa iloitse, kyllä tää vielä suruks muuttuu pari kertaa. No joo, mutta siis on se ainakin käynyt. On. Täältä puolelta kuuluu niinku ihan kuin venttiilin ääni. Sellaan läplätys. Täältä puolelta tonne. Sitten vähän mieltä. Siitä, vielä kahakatua. Eli otetaan nyt toi venttiilikopan kansi irti. No mikä juttu? Mikä juttu? Siellä voisi olla. Käännään kuusi, joka tulee petistä.
tuonne silleen pyörättää, että näkee tuota sellaisen väliys kohdillaan. Mm. Sitten katsotaan noiden kiristykset. Elikkä sitten momenttia vaan just vissiin. Nyt me ollaan vähän niinku kiinnitysmekaanikkoja. Ei luku mikään muu niistä seuraavista kunnolla. Entä se seuraava? Tuo. Ei, tää ei ole tarpeeksi. No toi. Joo, sit mä muistan tää. Tarkisteltiin nostajia ja ne oli ihan ok ja kai nostajia. No kai nostaja. Ei me tiedetä mistään mitä. Nyt me laitetaan virrat päälle. Jännittää. Ja sitten se ei muuta kuin tota noin niin hojo ja tulta munille niin sanotusti. Hop. Hyvältä vaikuttaa. Huudellaan nyt kone. Sitten vaihdetaan kunnon öljyt sinne. Eli auto on nyt ensin startattu ja ei ollut vuotoja. Tästä on hyvä jatkaa. Mitäs me huomenna tehdään? Tehdäänkö me tänään enää mitään tällä? Nyt se jätetään siihen. Ja huomenna vaihdetaan öljyt ja leikataan suorat ja auki ja katsotaan mitä se on syönyt. Niin se voi olla vähän parempi kylmänä ottaa se suorat. Jees, hyvää yöt. Oho. Orjesta. Hei. Mitäs sä tulit tekemään? Tultiin kattoo, että saadaanko me Nissanin pelittää. Joo. Vai minkä laitteen nokalla se kone on? Sä saat kone säätää. Niin kuin Nissanin oli. Säätää, että meidän laitoksen siitä kunta. Siitä mä en tiedä, mutta katsotaan, mitä tapahtuu. On ne ainakin yleensä saatu toimimaan. Meillä meni viimeksi vähän säädys. Ei se loppujen lopuksi ollut muuta kuin johtovika vaan siinä. Niin. Ei se anturissa ollut mitään vikaa. Se oli vaan ottanut se johtavi sikipeetä. Mitä se teki viimeksi? Antoi 170 öljylämpötilaksi. Niin. Mut se kuori oli selkeästi rikki. Ja joo. Sitten se otti maihin sieltä. Ja kyllä. Ei muuta kuin tohtori käy peremmällä. No niin. Nyt me ruvetaan säätää tätä autoa. Meillä on kaikki tässä valmiina ja säätä ja tulikin jo paikalle ja niin laitetaan ihan just auto käyntiin. Ihan, just a moment. Auto käyntiin ja puretaan moottori ilman työkaluja. Just a moment. Mä nyt on säätänyt tosta puoli tuntia tämmöstä tuuletinta ja kohta mä laitan ton suodattimen tohon noin. Makka on laittanutkin sinne öljyt valmiiksi eilen. Mutta me käytettiin sen tää lämpimäksi tää eilen.
Toistaiseksi kaikki on ok. Joo, ei ole käynnistetty autoa, niin kaikki on vielä ok. On mulla sit toi oikein. Kyllä mä katon himas sen verran, toisin on pakko olla. Noni, nyt löytyy. Mitä sieltä löytyy? Nyt löytyy nää kaikki muutkin systeemit täältä, mitä mä etin. Joo, Niko on kattonut ajon aikana lambda-arvoja. Mutta muutaman kerran kysyttiin, että mitä se lambda näytti sillä ja missä ne mittarit. Ei todellakaan ikinä kattonut niitä. Tossa kun mä eilen käynnistelin tuonne, niin kuvasin siihen, mutta siis se onkin sitten niinku niitä hetkiä. Joo, ei se. Mulla ne olekaan sitten, että milloin. Ei niitä paljon tarvitse ajaa katella. Ennen mä repisin nuo mittarit pois ja vetäisin sen johdon tällä. Niin boksiin. Ekulle, täällä se olisi ihan ok olla. Ei kuullut vähän niinku järkeä muuta. Kuljettajalla sanoi, että se käy vähän laajalla, niin muuta kuin lisää hanaa. Nyt kulkee. Saatettiin tyhjäkäyntiin vähän paremmaksi. Joo, se kävi. Yritettiin säätää vähän paremmaksi ainakin. Joo. No CO:sta säädettiin ja ennakkoon. Joo. Suunnasta ja toisesta niin, että pallottelee siinä sopivan kohdalla. Ja nyt otettiin se lambda-käyttöön tuonne ekulle. Elikkä sieltä löytyi pivi. Lambda Closed Loop Control on käytössä nyt. Ja oli se kytketty sinne alun perinkin, mutta se ei ollut käytössä. Okei. Nyt jos. Katsotaan miten se pelittää sen kanssa, mutta nyt se erillisen kartan mukaan antaa feedbackia ja muuttaa sitten moottoria käymään haluttuun seosta päin lambda-avulla. Jos tuntuu, että ei ole hyvä, niin sen saa pois silleen, että se lähtee tietyn kierrosluvun jälkeen. Ei auta sitä enää, mutta hienosti ja se niin näyttää pelittävän. Makeen kuulonen soundi siinä kyllä. Aika pelottava kuulon. Meinaat sä? Yeah.
Mut hyvin se meni siihen niinku, että poistuu. No, vähän turpoa siihen. Keep your head on tight, unknown brain in my knee, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out.